sä satut tietää, miksi netti ja puhelimet on alhaalla? Pikkuinen hetki vaan. Jos teidän aina kuunnelkaa, mitä tuolla sattuu! Poliisi on eristänyt kansalaistorin alkuyöstä. Jarmo Kiski, KRP. Tiettävästi 4 panttivankia, kaikki toimittajia. Saisis mä ihan ensin kysyä, että kenen kanssa mä puhun? No, mä luulen, että kyllä sä tässä vaiheessa nyt tiedät. Ollaanko me tehty jotain? Ette. Tänä olisi pitänyt. Media vahtii vallanpitäjiä ja sen tehtävä on tarkkailla. 2020 keväänä poikkeustila vei mun firman hommat ja kaikkia muita autettiin, mutta ei meitä, jotka kärsivät 90-luvun pankkikriisistä. Sitä liittoa ei ole. Musta todisteita ei ole. Ja voi sanoa, että mä oon tullut heiluun tänne aseen kanssa ilman, että näissä olisi mitään väärää. Mä vannon, että mä en halua satuttaa toimittajia, en poliisia. Jos mä vaan saan tämän mun asian kuuluvios, mä saan päättäjät ymmärtää, että tää asia pitää tutkia. Onko tää totta? Mikä? Et ne varasti ykin firmaa. Mä sit tekee tutkivaa työtä. Pettikää tottuuks. Siis miten täältä voi puuttua sivuun? Mun isä riisti lopulta itötä hengen. Ymmärrättekö te, että Eliaksen tarina voi pitää paikkansa? Pitääks meidän riskeerata ihmishenkiä, jotta jotain paljastus tästä maasta ja tästä historiasta? Valmistaudutaan menemään sisään. Kai sä sen ymmärrät. Tätä ei voi enää peruuttaa. Siellä on jotain meneillään. Moni luulee, että eivät mene taas kaikki. Mut mä lupaan. Pankit, oikeus, valtio. Niitä on aika hyvittää menneet. Sitten haluat! Do the lights sharpen my